Joo, se on lauantaita täältä. Meikä on pajalla, meikä lähtee tästä just ihan kohta, niin vetää verkkatakki niskaan ja lähettää lenkille. Ensi viikolla pitää aaveta sitten pottukoratuotteelle omaa kauppa. Pipot ja hupparithan minä olen näyttänyt, teepajat. Sitten tullut eri värejä. Mulle tullut ne esittelyyn. Pinkin väristä tullut valakosta hupparia. Bokseria tullut naisille pikkuhousuja. Ihan kaikkea piimästä maitopurkkiin. Tullut pottukora kalastaa, tullut omaa niillekin tullut omat tuotteet. Lippiksi. Tämä malli lippistä tullut kanssa, niin kuin tämä Mikado on mulla. Kaikkea lippistä, ihan kaikkea, kaikille jotain. Ja tosiaan Ramin kanssa lyyvä joka tuotteesta euro lähtöä sivuun. Tuota syöpäsairaiden lasten hyväs, niin tuota, kaikille tulee hyvä mieli. Aina kun tehdään hyvää niin meille kuin asiakkaalle. Kun asiakas ostaa, se tietää, että me lahjoitettiin. Me tehdään se joka vuosi sitten. Vuoden lopulla se lahjoitus, niin näin. Varmaan huomenna olisi sitten kuule paljon päivä. Hyvän kaupan paikalta tosiaan niin hankittu paljon ja huomenna olisi paljon päivä. Sitten porukat hankkii tuolta samasta paikasta niin pihaa saun. Sekin pitää testata tullut palaaminen, ei kun vaan ei ole vielä kasattu sitä, mutta pitää pihaa saunakin sitten testata. Näin niin. Mitäs muuta? Maanantaina lähvien tuon vennellä tarratukset, uudet kylkitarrat tullut. Se on no tuommoiset tarrat maksaa, kun se on kokonainen tarra venneen kylykkeen tullut yhtenäinen, niin se on 800-1000 tonnin maksaa, mutta ne pyssi niin nämäkin, niin yhden kaupan on ollut tässä ja hyvin on pysynyt paikallaan. Mutta uusi kausi, uudet kujeet, uudet tarrat. Näin se homma etenee. Ensi viikolla tosiaan kahteen, sitä pesisi jo kalahommi. Ilma on ruunut mukavasti tuossa lämpiämmäni. Jos tämä pesisi sitten kunnolla kaaven aloittelemaan. Nämä on kanssa ollut hyviä nämä RAM-telineet. Kameroissa mulla on kaikuluottamalla ja kameroilla nämä, niin nämä on jämäkät telineet. Joka paikka on kiinni. Tuossa on magneetti sen takia, kun se siihen saa puhelimen kiinni ja GoPro pilkin ruuville. Eli tuohon saa oikeastaan minkä kameran tahansa, missä on tuo ruuvi pohjassa, ruuvin paikka. Ja sitten ensi viikolla pääsen testailemaan uutta kameraa. Tämmöinen on siihenkin vähän lisää tarviketta jo tilannut siihen kameran palaamiseen. Näin ikäästi. Mutta eipä tässä. Minä lähden suorittamaan jälleen kerran päivän lenkin niin sanotusti. Ja ei siinä mitään. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.